Tällä videolla esitellään, kuinka kirjaudutaan uuteen Nautarekisterin asiointisovellukseen. Ensimmäisenä valitaan kirjaudu. Seuraavassa vaiheessa valitaan, kuinka halutaan tunnistautua. Vaihtoehtona on esimerkiksi käyttää pankkitunnuksia. Jos toimijalla on useita maatilatunnuksia, valitaan aluksi, mitä maatilatunnusta halutaan käyttää. Kun kirjautuminen on onnistunut, päästään Nautarekisterin etusivulle. Yläpalkista näet, millä tunnuksella olet asioimassa. Täältä löydät eläinlistauksesi, ilmoitusmahdollisuutesi, korvamerkkitilaukset. Mikäli toimija on tehnyt virheellisiä tapahtumailmoituksia, tulee virheelliset tapahtumat tähän etusivulle. Esitäytettyihin ilmoituksiin voi tulla esimerkiksi, jos toimija on ostanut eläimiä toiselta toimijalta, joka on tehnyt ilmoitukset myymistään eläimistään, niin täältä löydät esitäytetyt ilmoitukset. Tiedotteet tulevat myös etusivulle. Yläpalkista löydät valikko-osion. Valikosta pääset katsomaan tekemiäsi tapahtumia ja tilauksia, katsomaan eläinlistauksiasi ja eläintapahtumisi. Lisäksi löydät täältä korvamerkit, perustiedot ja voit hallinnoida myös omia tietojasi. Kun aloitat käyttämään sähköistä Nautarekisteriä, valitse valikosta Hallinnoi omia tietoja ja tarkista tietosi. Tarkista, kuinka haluat vastaanottaa viestejä virheilmoituksista, esitäytetystä ilmoituksista sekä tiedotteista. Vaihtoehtoina on valita suomi.fi-viestit, tekstiviestit tai voit myös valita, ettei halua vastaanottaa erillisiä viestejä ollenkaan. Tarkasta myös, kuinka haluat vastaanottaa säännöllisesti tulevan otekirjeen. Vaihtoehtoina on valita se paperisena tai ettei ota paperisena ollenkaan. Tarkasta, mitä haluat otekirjeen lisäksi. Haluatko teurastetut naudat luettelon sekä nautaeläinluettelon? Muista tallentaa lopuksi valintasi. Jos tarvitset lisäapua Nautarekisterin käyttöön, voit klikkailla Nautarekisterissä näkyviä i-merkkejä. Niistä aukeaa lisäohjeita Nautarekisterin käyttöön.